Teko te ollenkaan, mitä minä nyt mietin? Tämä on hyvä, mutta en minä sitä ajatellut, vaan jotain muuta. Mitä? Haluatteko tekin syödä? Olkoon menneeksi, mutta tilatkaa sitten jotain halpaa. Minulla on rahaa, mutta ei riittävästi. Minä haluan lisää rahaa. Niin, soturi. Pian hiidenpata on minun. Sen paha voima virtaa suonissani. Ja minä herätän teidät kuolleista. Kyllä, voi kyllä. Sitten te kumarratte minua! Sotilaani. Niin kauan olen halunnut olla Jumala kuolevaisten joukossa. Tää on kylmä. Tämä näin. Epähyvinkin. Oikean käden. Minä aloitan. Loitussiirto. Auksista. Saman konnan tekosia. En tiedä. Tukkulaisen hyviä ripsurapsuja. Niin. Aika hyviä. Maistuisi paremmalta maidon kerran. Onko se maukain? Kyllä. Mitä? Voi minua katsos. Minulla on aina pari pakettia mukana hätätapauksien varalta. Tuollahan ne ovatkin. Mitä? Siis ei kun kauan kato. Helmikuun 15. Rakas päiväkirja. Tänään heräsin, pesin kasvoni, harjasin nokkani, menin alakertaan jääkaapille, ahmaisin parsakaalini, armistuin, riitelin tädin kanssa. Sitten tuli Igor ja muistutti. Moi, ei, nyt minä taas sekosin. Mitä haluat, Igor? Kirjani on oma asiani eikä kenenkään muu. Kuinka se on julkaistu? Vain? Kyllä. Mistä? Siis päiväkirjani muistuttaa minua sinun isoisästäsi. Miksi? Piti vai? Missä se on? Olisi kiva vilkaista. Mitä pitää päiväkirjaa vai? Riittää, Igor. En siedä vampyyreitä. Olisi kiva nähdä päiväkirja. Se poistaisi ikävystymisen hetkeksi. Tää kovasti. No tänne lennätti. Kivai. Ihan ensimmäiseksi sinun pitää lämmitellä takan edessä. Käden valitset. Hopplikaat ovat vieneet jalokiviä. Rassaatu kiinni. Olisi syytä huoleen, meillä ei ole mitään varastettavaa. Minun vuorosi. Ajattelin päiväkirjaan, herra. En tuota halunnutkaan nähdä, herra. Se vain äkkiä muistutti minua, herra. Oikein, herra. Todellakin, herra. Loistava ajatus. Se antaisi hyviä vihjeitä. Herrani, kuinka vampyyrien pitäisi käyttäytyä. Onnen muistelut. Noiden kansien välistä löydätte tiedon, miten käyttäytyi todellinen vampyyri. Oi herrani, ihanat muistot. Vai muin muistellaan. Sanomalehtiin, herra.